Hyvää päivää ja hyvää kesää täältä Virosta. Mä lähdin nyt kävelylle ja testaamaan mun uutta kuvauskalustoa ja tuli mieleen, että ei ole tullut tehtyä näitä suomenkielisiä videoita pitkään aikaan, niin minäpäs vähän sitten juttelen tässä nyt suomeksi. Mietinkö tuossa lähtee tommonen polku, että lähtisikö tuonne seikkailemaan, mutta mulla ei ole kenkiä jalassa ja täällä voi olla noita kyykäärmeitä, mutta kokeillaanpa. Pysykää käärmeet poissa minun haitolta. Niin mä en muistakaan milloin viimeksi on tänne YouTubeen jutellut tehnyt tämmöstä videota, koska mulla on ollut semmonen tunne, että mä en tee mitään videota ennen kuin mulla on hyvin selvä ja semmonen, ennen kuin se tuntuu hyvältä niin sanotusti. Sitten mä tajusin, että ei semmoista hetkeä tuu koskaan, jos mä jään oottamaan, että milloin musta tuntuu hyvältä ja milloin kaikki on selvää. Koska siitähän tässä just onkin kysymys tässä maailmassa, että kun sinä alat sitä omaa polkua kulkemaan, niin se ei oo mitenkään selkeää eikä valmiiksi tallattu ja tasoteltu, siloteltu polku, vaan siinä on se, onkohan mulla kamera oikein päin? On. Niin, että sinä teet sitä polkua, jolloin se on koko ajan vähän niin kuin semmoista, että mä en tiedä ihan mihin tämä menee, mitä tässä tapahtuu. Vähän niin kuin semmoista hämärässä haahuilua ja hiippailua. Että jos minä jään oottamaan, että mulla on hyvä tunne jonkun asian suhteen, niin mä välttämättä sitten en liiku koskaan mihinkään, enkä mitään tee. Niin nyt mä niin opettelen tämmöstä, että vähän niin hyppään sinne tuntemattomaan ja hyppään sinne kylmään vetteen ja sinne epämukavuusalueelle. Ja sitten sieltä löytyy jotakin uutta ja mielenkiintoista. Mutta jos mä jään sinne, vaikkapa tässä tilanteessa tuonne turvalliselle tielle, jossa ei ole niitä käärmeitä tai muita ötököitä tai teräviä juttuja, niin sit mä en myöskään saa tietää mitä täällä on. Eli pitää ottaa tätä riskejä ja mennä epämukavuusalueelle koko ajan. Ja kun luottaa tuohon korkeampaan Jumalaan ja korkeampaan voimaan ja tietää, että mitään pahaa minulle ei tapahdu, mitä minä en ole itse luonut, niin mikäpäs tässä on seikkaillessa, kuulkaapas. Tämähän on aivan ihanaa. Täällä on mesiangervoa paljon, voin kerätä, tehdä teetä. Sitten tossa on tommonen omenapuukin näkyy minun takana, katoppa. Tuossa pieniä omenoita muutamia siellä on. Ja kauheasti heinäsirkkoja, en tiedä kuuletteko sinne. Mutta tämä ihan menee tuossa nyt polku, tommonen kiertää tuonne. En tiedä mihin tämä tekee tommosen ring. Joku vanha hylätty talo on tuolla. No mikä viidakko no. Ohtatuu jonkun pihaan varmaan ja alasti ottavat aurinkoa siellä, että mikä ihme hiippari tulee kuvailemaan tänne. Joo. Eipä tässä. Joku hedelmäpuu tuollakin on, mutta ilmeisesti tämä on jonkun tosi vanha piha, että tässä on omenapuita ja muita. Mutta tämmönen löytyi nyt, kun uskalsi lähteä, ja mä toivon, että tästä nyt jollekin oli semmonen inspiraatio, että tee jotakin uutta ja vähän pelottavaa ja astu epämukavuusalueelle tänään. Niin minä nyt varmaan jään tässä tekemään nyt enemmänkin näitä videoita suomen kielelläkin, koska musta tuntuu niin ihanalta puhua suomea. Ja muuten olen yrittänyt englannin kielellä nyt ruveta kehittämään itseäni ja puhumaan näitä videoita, mutta jos kiinnostaa, niin pistäpä seuraukseen tämä minun kanava ja jaa vaikka ystävillekin ja
ja niin poispäin, niin nähtäänpä sitten me taas uudemmalla kertaa. Mukavaa päivää sinne.